Niin kuin mä sanoin, älkää olko niinku Liam. Anna mulle uusi mahdollisuus, please. Kohtelen sua hyvin ja teen mitä sä haluut. Lupaan. Vaan yksi mahdollisuus, mitä mä pyydän. Se voi olla paljon pyydetty. XOXO Liam. No. Mun pitää lähteä ennen kuin se tekee jotain hullumpaa. No niin, lähdetään mene. Unohdetaan kylpy. Hei! Mitä vittua, Liam? Tuut läpi kaikesta! Se vittu juoksi kaikkien meidän pelien läpi! Lopeta! Niin kuin mä sanoin, don't be Liam!